Niin morjesta, moi teille kaikille. Suomen Max taas täällä. Tai no, siisti Pupufan. Nyt tois unboxauksessa tämmönen Razer Death Stalker Green LED Black Light Keys. Ottakaas, mä hain tosta saksaa. Kummaltakohan puolelta ja pitäis avata. Yritetään nyt tosta. Ootakaas. Pidän tällään, koska mä oon tossa joku Moomin baby. Koska mä oikea kätinen. Hitto, tää on muuten vaikeeta. Oottakaa. Tällä on paljon helpompi. Tää tohon. Vittu. Tää tähän. Noin. Perkele. Joo. Syntä. No niin, joo. No. Yes. No. Sitten. Sieltä tulee, voi helkutti, tää on iso. Sitten tulee tämmönen Razerin paketti. Ei vaan ku. Mitä sitä nyt käy? Pois. Tässä tulee Razerin. Oh my god! Razer-tarroja. Jotain Razerin papereita. Tuonne sitten lisää papereita. Aina varmaan jotain käyttöohjeita. Tää kertoo tosta. Joo. Ne on käyttöohjeita ilmeisesti. Oh my god. Onko tässä USB? Yes, tässä on USB. Yes. Ja ottakaa. Irrotetaan tää tämmöisestä hienosti laitetusta styroksijutusta. Tämmönen baby. Mutta ottakaas tossa on tommonen sit. Tossa on tommonen ksärsyttävä jänne. Sitten perkele. Saadaan oottakaas. Noin, oottakaas. Mä pistän nyt pausille ja filmaan sit kun mä oon kiinnittänyt. Tää on niin ihana. Tässä on, tossa mä tän kuvasin niin. Jaa. Joo, ja jos te luulitte, että mulla on pöytäkone, niin mulla on ihan läppäri. Jos mulla olisi pöytäkone, niin se varmaan lagaisi niin paljon mun videot. Joo. Tämmönen ihan uusi. Hiirenä mulla on Logitechin. Tämmönen video jälleen kertaa. Moro!